Hyvin tulee. Ja hieno. Korjaskoodi. Kyllä. Sulla ollaan harmaa tuossa silmälaskun päässä. Hienosti. Saa vauvan pitää. Ei saa. Ei voi saada, kun se tykkii. Ei se, ei tule enää. Miksi? Kyllä tulee. 90. Tää sanoo. Hei. 96. Ois hyvät piste. 96. Kato, aina pisteet on hyvä. Maali vielä. Maali selvä. Kuuluva. Maali on seppien paikalla. Kato, miksi heiluttaa pamppua koko ajan. Jotenkin jopa eilen tuli sama. Se on vaan voimaa osoittaa tuolla. Se domine eroaa maalimiestä. Kyllä, kyllä. Otitko rommia? Otin. Otitko kunnolla? Otin. Tai mä rommia ottanut kun on, siellä oli tarjolla valkoviini siellä. Oliko siellä paljon korvaa?